Tän tiistain kysymys on, mitä uhrauksia täyspäivänä asuntosijoittaja joutuu tekemään. Joka tiistai vastauksia asuntosijoittajien ja vuokranantajia askarruttaviin kysymyksiin. Aikaisemmilla videoilla on puhuttu muun muassa siitä, että asuntosijoittaminen, varsinkin Ostaja Pidä -asuntosijoittaminen on sellaista, mitä pitää jatkuvasti kehittää omaa tietotaitoon, tietotaitoaan opiskella jatkuvasti ja parantaa omaa toimintaansa jatkuvasti. Olen myös selittänyt sitä, että asuntosijoittaminen on tällainen maratonlaji. Eli siinä ensimmäisen 10 kilometrin aikana sprinttaaminen johtaa siihen, että maali, maali ei tule koskaan vastaan, eli Tulee se uupuminen jo siinä matkan varrella. Ja siinä matkan varrella on joutunut tekemään paljon uhrauksia ja kulutuspäätösten lykkäämisiä. Nyt tällä videolla käsitellään viisi kappaletta näitä uhrauksia, joita joutuu tekemään, jos tavoittelee täyspäiväistä maasuntosijoittajan uraa. Eli tämä uhrauksen määritelmä, että mitä se uhraus nyt tässä tarkoittaa, niin se uhraus on luopumista jostain sellaisesta, minkä haluaisi pitää, mistä tykkää, mistä nauttii. Mutta siitä joutuu luopumaan sen takia, että haluaa saada jotain muuta. Ennen kuin lähdetään käymään näitä viittä kohtaa läpi, niin kiitokset viikon sponsorille sijoitusasunnot.com ostaa kokonaisia kerrostaloja tukkualennuksella, jalostaa niistä sijoittajille optimaalisia asuntoja ja tarjoaa niitä alle markkinahinnan. Käy sijoitusasunnot.com-sivustolla, liity sähköpostilistalle ja saa tiedot uusista kohteista ensimmäisten joukossa. Sijoitusasunnot.com Ensimmäinen uhraus on palkkatuloista luopuminen. Palkkatuloihin saattaa kuulua huomaamattomia asioita, kuten työnantajan puolesta saatava tietokone, jolla voi tehdä omia juttuja ja katsella YouTube-videoita Ostan asuntoja kanavalta. Siihen palkkatuloon voi myös liittyä työnantajan puolesta tuleva puhelin ja työpaikalla voi olla kuntosalia ja muuta liikutukea liikunta-aktiviteeteille. Eli sen pelkästään palkkatulosta luopumisen uhrauksen mukana tulee vielä sellaisia lisäkuluja, jotka saattaa ikään kuin huomaamatta olla sieltä työnantajalta sen palkkakulun lisäksi olemassa. Ennen kuin teet lopullista päätöstä luopua palkkatuloista, niin analysoi tarkkaan, että paljonko todella tarvitset siihen omaan elämiseen, oman arjen pyörittämiseen jotta heti alkuun ei tule näiden palkkatulojen luopumisesta liian kovaa taakkaa sen asuntosijoitustoiminnan käynnistämiselle ja kasvattamiselle. Toinen uhraus, mikä pitää tehdä, on turvasta luopuminen. Palkkatyön mukana lähtee tietyt turvat, tai ainakin lähtee sellainen turvallisuuden tunne. Tällainen taloudellisen turvallisuuden tunne alkaa lisääntyä sitä myötä, kun näitä kassavirta-positiivisia sijoitusasuntoja alkaa olemaan enemmän ja enemmän siellä asuntosijoitussalkussa. Ja jossain kohtaan huomaa, että se olo onkin paljon turvallisempi kuin niitä positiivisen kassavirran tulovirtoja on siellä omassa salkussa kymmeniä, eli niitä tuloja. Työnantajia on siellä vuokra-asunnoissa vaikka kuinka monta. Jos yksi lähtee pois ja uutta ei tule heti tilalle, niin edelleen saa niitä turvallisuutta tuovia taloudellisia kassavirtoja niiltä muilta vuokralaisilta, jotka on siinä toiminnan kasvattamisen aikana sinne kasvaneeseen vuokrakotien salkkuun tullut asiakkaina asumaan kaikesta positiivisesta kassavirrasta huolimatta, niin sosiaaliturva, työttömyysturva, eläketurva, työterveyshuolto, tällaiset turvallisuutta tuovat asiat poistuu tai heikkenee, kun siirtyy täyspäiväiseksi asuntosijoittajaksi ja vuokranantajaksi. Kolmas uhraus, mikä pitää tehdä, niin on harrastuksista ja muista vapaa-ajan aktiviteeteista luopuminen tai niiden määrästä tinkiminen tai niihin käytetystä ajasta tinkiminen. Alussa palaa aika paljon ja pitkään jopa vuosia aikaa siihen, että sen toiminnan saa kasvatettua kannattavasti siten, että se palkkatuloista luopumisen uhraus ei mennyt hukkaan jotta ei tappaisi itseään sillä asuntosijoitus- ja vuokraustoimintatyöllä, niin silloin pitää analysoida, että mitkä kaikki niistä harrastuksista ja vapaa-ajan ajanvietteistä on sitten todella tärkeitä ja helpointa on alkaa luopua sieltä television katselun päästä ja tällaisista vastaavista vapaa-ajan harrasteista. Neljäs uuraus, mikä tulee tehtyä, on, että luopuu ajankäytön kontrollista. Valtaosalla palkkatyössä olevista on kuitenkin se kahdeksasta neljään työaika ja lauantait ja sunnuntait vapaapäiviä ja päälle sitten kesälomat ja joululomat ja hiihtolomat ja pääsiäiset ja juhannukset. Totta kai on paljon ihmisiä, jotka on myös vuorotöissä, mutta suurin piirtein palkkatyössä olevilla on kaikilla tällaisia erilaisia työaikoja ja loma-aikoja. Kun on asuntosijoittaja ja vuokranantaja, niin nämä lomaajat ei ollenkaan päde. Eli sieltä voi tulla se vuokrasopimuksen irtisanomisilmoitus ihan minä vuoden ajan päivänä ja juhlapyhänä tahansa välillä joutuu niitä asuntoremontteja tai asuntokauppoja tai mahdollisia muita toimintaan liittyviä ongelmia ratkomaan sillä tavalla, että virka-aika ei päde ollenkaan, vaan saattaa mennä päiväkausia, että työpäivät menyy paljon pidemmäksi kuin se kahdeksan tuntia. Ja silloin käy usein niin, että kun se oma toimeentulo on kiinni siitä, että onko se asunto remontissa kolme viikkoa vai kolme kuukautta, niin aika paljon tulee tehtyä töitä sen eteen, että se remontti on valmis siinä kolmen viikon kuluessa, jolloin seuraavan neljännen viikon aikana siihen olisi jo muuttamassa uusi vuokralainen. Kun lähtee täyspäiväiseksi asuntosijoittajaksi ja vuokranantajaksi, niin ei ole olemassa sellaista käsitettä, että niin kuin kaikilla palkkatyössä olevilla, että saisi jonkinlaista palkkatuloa tai ihan mitä tahansa tuloa vaan siitä, että kuinka monta tuntia käyttää päivässä tai viikossa tai kuukaudessa sen asuntosijoitustoiminnan ja vuokraustoiminnan parissa. Ne kaikki tulot on täysin riippuvaisia siitä tekemisen tuloksista, ei siihen tekemiseen käytetystä aikamäärästä. Ja viides uhraus, minkä joutuu tekemään, niin on rahan käyttöön liittyvät uhraukset. Asuntosijoittaminen on hyvin pääoma-intensiivistä toimintaa, ja vaikka sitä pystyy hyvin pitkälle velkavivulla pyörittämään, niin 100 prosentin velkavivun käyttö ei pääsääntöisesti ole edes mahdollista, ja siitä markkinahintatasoilla seuraa se, että toiminta olisi kassavirta negatiivista. Silloin toiminnasta ei tule minkäänlaisia positiivisia kassavirtoja, joilla voisi sitä omaa elämäänsä pyörittää ja sen lisäksi vielä kasvattaa sitä toimintaansa. Eli niitä omarahoitusosuuksia pitää pystyä kaapimaan kasaan sillä tavalla, että sitä toimintaa pystyy kasvattamaan. Ja silloin vuosikausiksi tulee sellainen tilanne, että pitää tehdä uhrauksia siellä oman kulutuskäyttäytymisen ja kulutusluottokäyttäytymisen puolella. Eli siinä on maratonin alkukympeillä pitää vetää hyvin matalalla, hiipivällä, askeleella, tiukalla energiansäästöliekillä, jotta on sitten valmiina nauttimaan niistä palkintopallisijoista siellä viimeisen kympin matkalla. Kaiken kaikkiaan tähän maratonimatkaan liittyy sellainen ajatus, että pitää hyväksyä se, että jos lähtee tavoittelemaan sellaista varallisuuden kasvattamista, että pystyy myöhemmin elämään sen varallisuuden tuomilla tuloilla. Niin sen kolikon toisena puolena on se, mistä monta kertaa varotellaan, että jos ne tulot alkaa tulemaan 50 ja 60 ja ei ole enää elossa, niin sitten jää se elämän nautinnot toteut- elämän nautinnoista nauttiminen jää kokonaan väliin. Tai jos ei ole terveenä tai ei ole muuten kunnossa niin, että pystyisi niistä varallisuuden tuotoista täysin rinnoin nauttimaan, niin siinä on aina se riski olemassa, että tekee uhrauksia, joiden lopputuloksista ei pysty sitten siellä maratonin loppumatkalla itse jostain syystä nauttimaan yhteenvetona pitää olla kirkkaana omat päämäärät ja tavoitteet, koska niihin joutuu matkavaralla monta kertaa palaamaan, kun tarvii vahvistusta omalle uskolle, että minkä takia tässä nyt jätetään se hieno auto edelleen ostamatta ja minkä takia tyydytään vähän vaatimattomampaan tietokoneeseen tai ei tehdäkään niin monta matkaa vuodessa tai viidessä vuodessa, kun on aikaisemmin palkkatyöläisinä tehty. Ei muuta tällä kertaa. Viikon päästä taas uusi kysymys. Morjesta.